yhä voittamaan nämä vaalit, mutta todennäköisesti ei tarpeeksi paljon, jotta se voisi jatkaa yksin Turkin johdossa. Joten todennäköistä on, että myös hallituksen muodostamisen vaikeudet jatkuu yhä vaalien jälkeenkin. Mutta paljon näissä vaaleissa ratkaisee se, yhdistääkö tuo kurdimielinen HDP-puolue maan korkean 10% äänikynnyksen. Ja jos ylittää, niin AKP tuskin saa tarpeeksi ääniä palatakseen Turkin johtoon yksin. Vaalituloksella on merkitystä myös Euroopan pakolaiskriisin kannalta. Minkälaista merkitystä? No ainakin täältä käsin nähtynä tuntuu siltä, että EUn sisällä ajatellaan, että vahva AKP-johtoinen yksipuoluehallitus olisi paras ratkaisu tähän pakolaisasiaan. Että Erdogan ja hänen AKP-puolueensa ovat ottaneet Turkkiin yli 2 miljoonaa syyrialaista pakolaista, mutta sitten taas paikalliset oppositiopuolueet ovat olleet huomattavasti kriittisempiä heitä kohtaan. Ja EUhan on myös neuvotellut tästä pakolaisten palauttamisesta Turkkiin juuri AKP-hallinnon kanssa. Ja yleisesti ottaenkin vahva johto Turkissa todennäköisesti antaisi rahkeita keskittyä pakolaisasiaan. Kiitos, Lotta Nuotio. Turvapaikanhakijoita palaa Suomesta Ruotsiin aiempaa enemmän, kertoo Ruotsin radio. Ruotsin rajapoliisin osastopäällikkö Patrik Engström viittaa eri puolilta Ruotsia tulleisiin raportteihin, joiden mukaan